Hei, tervetuloa Naantalipäivän pieneen iltahartauteen. Naantalin kirkko sijoittuu keskelle kylää. Kirkko on kaupungin sydän, lämpimästi sykkivä ja elävä. Naantalin kaupunki syntyi aikoinaan kirkon ja luostarin ympärille. Elämää kulki luostariin ja sieltä kaupunkilaisten arkeen. Yrttien tuoksu ja sukkapuikkojen kilinä saavuttivat ensin nunnat ja munkit, sen jälkeen ne hyödynnettiin kaupungin asukkaiden arjessa. Jokunen vuosi sitten Naantalin kaupunki täytti 575 vuotta, ja nuo samat luvut löytyvät japanilaisesta haikurunosta. Seurakunnan kirjoittajaryhmä Sulkakynät perustettiin silloisen juhlavuoden tiimoilla ja syntyi naantalilaisia haikuja. Tässä teille muutamia Naantalipäivän kunniaksi. Äänekäs naakka nauraa kirkon katolla. Kaupunki herää. Kirkkopuistossa kahisevat vaahterat meren laulua. Purjeet ylväinä saapuvat vieraat meille armon satamaan. Kirkon tornista vesperin suvivirsi, kesä saapunut. Naantalilaiset, aurinkonsa lapsia, meren tuulissa. Vanhus ja lapsi, toivo ja tulevaisuus käsi kädessä. Muisto nunnista kirkkoholvin vierellä tuoksu orvokit. Sukan kantapää, tee työtä ja rukoile. Nunnien opit. Nunna katselee, on ihmisillä kiire, juosta elämää. Illaksi tyyntyy elämänmeren kuohut rauhalaaksossa. Armon kehässä taivas ja meri yhtä, iäksi rauha.